No niin, me käytiin hakemassa vähän tällaista... minkä mallin tää ruoka oli? Ei mitään hajua, mut tällaista tosi hyvän näköistä, jos mun tosi kiitti myyjä siellä pisteellä ja se teki tämmösen ihanan vähän pizzan kaltaisen niinku tämmösen taidetun pizza, missä on siis kaikki kasviksia ja vähän ilmakuivattua kinkkuu tai mahdollisesti kanaa, jos oikein kiltisti osaa pyytää miltä se maistuu? Tässä tulee oikeesti tosi paljon mieleen pizza, mut sit ei kuitenkaan niinku pizza. Jotenkin tää maistuu terveellisemmältä kuin pizza, mut ei silleen huonolla tavalla, vaan silleen hyvällä tavalla. Koska jotenkin pizza on niin sellaset rasvasta ja juustosen makusta, niin tää on sellas niinku raikkaampaa. No niin, meillä on tää on tällaista egyptiläistä lettua. Tää on siis lettu, missä on sisällä nutellaa, banaania ja mansikoita ja päällä suklaakastiketta ja kermavaahtoa. Ja nää on aika kalliita lettuja, että nää saa sitten luvaa olla niinku hyviä. Katotaas. En oo kyllä ennen syönyt egyptiläistä ruokaa. Veitsi voisi olla ihan veitsi. Mut sitä vartenhan meillä on kaksi haarukkaita. No, mikä on MP? Onko hyvä? Tää on kyllä ihan älyttömän hyvä, että tässä on niinku niin paljon suklaata kuin lettuu nyt vaan voi tunkea. Ja siihen päälle vielä mansikkaa ja banaania ja kermavaahtoa, niin voiko nyt olla muuta kuin hyvää? Tää on kyllä parasta jälkäriä, mitä mä oon täällä syönyt ja myös ensimmäistä ja varmaan viimeistä. Ja niinku... Olen erittäin tyytyväinen, että kannattaa. Egyptiläiset herkut on kyllä bueno, joo. Täällä on siis tällainen suht klassinen Ben & Jerry's jäätelöannos, puolikas, tällainen. Joka me saatiin ilmaiseksi nuolta. Joten nämä myyjät on tosi ystävällisiä. Täällä on ihan sikka hyvää palvelua täällä Maailmankylässä festivaaleilla. Ei kannata silti tulla pummimaan. Tää on 4 euroa tämmönen puolikas ja sit jos haluaa kokonaisen, niin se on sit 7 euroa. Ja tää on tosiaan vissii chocolatekara. En mä näe kokonaan. Mä luulen, että tää on sitä tuplasuklaa Ben & Jerry's, jos jotkut erittäin Ben & Jerry's tietoiset ihmiset tietävät näitä. Ja siis joo, nyt me maistetaan Ben & Jerry's. Mun pitää nyt kyllä paljastaa, että mä oon maistanut tätä ennenkin ja tää on ihan nyt hyvää kuin aina. Joten jee, jos olette Jätskin ystäviä, niin tulkaa Maailmankyläs-festivaalille.